Okei, kundit, saitteko asetettua leirin? Mä asetin teltan. Tuonne noin. Jotta mä voin nukkua. Minä sain sytytettyä nuotion! Pala! Pala! Okei, ja mä sain vaatteet pestyä ja mä ripustin ne kuivumaan. Ja jopa kirjasin meidän nimikirjaimemme arkkuun. Se on vain upeaa! Johan, mitäköhän se Ganon aikoo? Et koskaan ajatellut tuota, koska sä et mieti! No anteeks, prinsessa! Sinä et ole tervetullut tänne! Hei, no entäs tämä kaveri? Minä saan teidät äpärät!